Muistatko tämän paikan? Mä kävin keväällä vihjeen perusteella etsimässä ja löysinkin sitten tämmöisen puolisalaisen autiotuvan, jota ei ole merkattu karttaan, mutta täällä saa kyllä ihan luvallisesti viettää aikaa, jos tänne löytää jollain konstilla. Tähän tapaukseen liittyy myös japanilainen lääkäri, joka on perehtynyt metsäterapiaan ja se on aikaisemmin viettänyt Suomessa aikaa sen tiimoilta. Ja oletettavasti sen takia tämän mökin oven yläpuolella on japaninkielinen teksti, mikä näyttää aika hauskalta täällä suomalaisessa metsämaisemassa. No sitten kun mä olin käynyt tässä, mä aloin saamaan jonkun verrankin lisävihjeitä tästä alueesta ja selvisi, että tässä lähellä on toinenkin pieni tupa ja sitten tällä alueella vähän laajemmin ottaen löytyy vielä kolmas autiomaja. Mä en tiedä, onko niillä keskenään mitään tekemistä kuitenkaan. Siinä lähemmällä mä oon käynyt kertaalleen, eli mä tiedän minkälainen se on, mutta mä näytän minkälainen paikka se on. Ja sitten siellä kolmannella mä en ole käynyt lainkaan, eli se on täysin uusi kohde sitten itsellenikin ja lopuksi mennään sitten sinne. Ruvetaan vähän tutkimaan tätä aluetta lisää. Tervetuloa mukaan reissuun. Tämä ympäristö on kauttaaltaan tosi kaunista luontoa ja tässä on tämmöinen pieni suolampikin tässä mökin vieressä. Tämä maaperä on niinku tuommoista puustoista suota, mutta se on kumminkin silti käytännössä niinku läpimärkää turvemaata. Ja toi mökki on käytännössä vesilammikon päällä tuossa niinku pehmeän maan päälle rakennettuna. Ja se tietysti omalla tavallaan vaan niinku lisää sitä semmoista salaperäisyyden ja omituisuuden tuntua tässä paikassa, että se on tommonen vinossa oleva suohon uppoava mökki, mutta kyllä mä toivoisin, että se säilyisi, että se saataisiin nostettua, ettei se ala lahoamaan sitten nopeasti tossa. Sisältä toi on ainakin päällisin puolin tosi siisti ja asiallinen ja semmoinen niin kuin viihtyisän autiotupamainen. Mutta jotkut on kuulemma saaneet vaatteisiinsa jotain kirppuja yöpyessään tossa, että se ei kuulosta kauhean hyvältä. Ja sitten siinä lattiassa näkyy joku homeläikkä tai vastaava, että se lattialautojen alla vellova vesi alkaa kyllä jo tehdä tuhoja. Mutta tosiaan aika yllättäen tässä lähellä on toinen pieni tupa läheisellä lammella ja mennään katsomaan nyt minkälainen paikka se on.
silloin kun kävin ensimmäistä kertaa tällä alueella, niin eipä olisi kyllä mitenkään osannut ajatella, että muutaman kivenheiton päässä tuosta ensimmäiseltä tuvalta on toinen autiomaja. Hyvin tämmöinen samantapainen koko luokaltaan. Tässä vaan on tommoset niinku tuplaovet, tommoset saluunan ovet. Tämä on kovalla maalla, ei ole uppoamassa suohon. Ja tuossa on vähän isompi lampi ja ovelta on maisema lammelle päin. Ja täällä on oikein kamina, tai on ollut. Mä oon kuullut, että se on varastettu. Ja nyt kaminan virkaa sitten toimittaa tommonen joku vanha maaliämpäri tai mikäli. En henkilökohtaisesti luottaisi ehkä tommoseen kyllä, että tuossa alkaisi mitään tulta polttamaan, mutta tommosen joku on kumminkin siihen pykännyt. Pitää haukata vähän evästä tässä välissä. Kauhea nälkä. Mulla on termarissa kuumaa vettä, niin sain vähän helpommalla nyt tästä kahvit ja tämmönen lihapiirakka. Mulla on kunnollinen ruoka kyllä sitten tehtäväksi, mutta mä haluan tehdä sen vasta siellä viimeisessä kohteessa, niin mä en ole sitä nyt vielä tekemään. Täällä on täydellinen hiljaisuus ja rauha. Ja mä tykkään tosi paljon tästä ympäristöstä, tästä luonnosta täällä. Todella harmi, että joku on vienyt tästä sen kamiinan mennessään, kun olisi voinut talvella hiihtää tänne, ottaa säkillisen omaa polttopuuta ahkioon ja viettää tässä päivän tai pari, heitellä kamiinaan puuta ja pakkanen paukkuisi ulkona, talvikelit. Olisi todella hienoa kyllä, mutta jos sen tekisi, niin pitäisi ottaa vaan oma kamiinateltta, että mä en uskaltaisi kyllä lämmittää maaliämpäri kamiinaa. Sitten on vielä yksi autiomaja jäljellä, ja mulla ei ole siitä mitään muuta tietoa kuin se sijaintivihje, jonka sain. Eli mulla ei ole aavistustakaan, että onko siellä oikeasti edes mitään. Toivottavasti on, koska mä oon tosi utelias tommosista, mutta mitään ennakkotietoa siitä paikasta ei ole muuta kuin karttamerkintä, jonka sain.
No nyt ainakin erottuu jotakin tuolta puiden välistä. Semmoiset niin kuin viivasuorat linjat erottuu aika helposti, kun luonnossa mikään ei ole niin kuin täydellisen suoraa, niin semmoiset niin kuin ihmisen tekemät jutut monesti erottuu aika hyvin. Jep, kyllä siellä on hirsimökki. Nyt on vaan mentävä kovalle maalle. Tää suo kävi liian pehmeäksi ja vetiseksi tässä. No tämä on ainakin rakennettu kallion päälle, että tämä ei ihan helposti uppoa maahan. Toi suo tuossa takana on todella hienon näköinen, kaunis niin kuin tausta tälle mökille tuossa, mutta tällä toisella puolella on sitten metsäkoneen uraja tässä vieressä. Että ei ihan niin viehättävä maisema. No joo, on kyllä komea pieni hirsimökki tämäkin. Tämä on selkeästi niin kuin hirvien kyttäämistä varten tehty, koska tuossa suolla oli ihan mielettömästi hirvien jälkiä ja täällä on tuommoisia niin kuin hirven kuviakin seinillä tuossa jostain lehdistä otettu, mutta en mä kyllä muista koskaan nähneeni metsästäjien tekemänä niin kuin mitään hirsimökkejä, että yleensä ne otan sitten semmoisia lautakoppeja tai semmoisia. Tää on ihan kuivan tuntunen sisältä. Tuossa katolla kasvaa siis vaikka mitä sammalta ja siellä kasvaa myös pieni kuusi tuossa katolla. Niin mä olin ihan varma, että tää on niinku vuotanut tänne sisälle ja tää on ihan niinku mätä. Ja ei kyllä, tää on ihan kuivan tuntunen sisältä. Vieraskirjan perusteella täällä on käynyt sekä metsästäjiä, retkeilijöitä että sienestäjiä ainakin. Eli monenlaisia kulkijoita. Ja käytännössähän se tietysti tarkoittaa, kun ovi on auki eikä ole mitään yksityisaluekylttejä, niin kuka tahansa voi sitten poiketa ja varmaan toivotaankin, että poikettaisiin, koska on tämmöinen vieraskirja laitettu. Löytyi myös tämmöinen puukantinen tupakirja ja tässä sanotaan, että Piilopirtin vieraskirja. Tämän pirtin rakensi Timo se ja se, tässä on ihan siis nimi, ystäviensä kanssa vuonna 2002 Korpimetsään. Kun löydätte tämän pirtin, niin kirjoittaisitteko pari riviä tähän kirjaan. 17.8.2002 tervehtien. Mä tulin nyt kuitenkin pihamaalle laittamaan ruokani, koska tuossa kämpässä tulee vähän semmoinen niin kuin ajatus mieleen, että saako jonkun myyräkuumeen, jos enemmänkin viettää siinä sisällä aikaa. Niin otin tommosen laudanpätkän mun keittimen alustaksi ja mulla on sinolipoltin tossa retkikeittimenä. Sitten mulla on täällä juureskuutioita, lohta ja pippurikermaa. Elikkäs lohisopalla mennään ja sehän se on retkiruokien kuningas. Suppiksia kasvaa tässä rinteessä, niin mä nyt heitän muutaman sienen tonne keiton sekaan, että tulee vähän semmoista luonnon kosketustakin. Ihan on hyvällä maulla tämäkin piilopirtti tehty ja tässä on selkeästi käytetty paljon ajatusta tässä paikan valinnassa ja kaikessa ja nähty paljon vaivaa ton mökin tekemisessä ja hyvällä maulla niin kuin valittu tää sijainti ja kaikkea, mutta ne kaksi muuta paikkaa, ne on niin kuin jotenkin maagisia, niissä on jotain niin kuin erityistä, että
Tää ei niin kuin yllä sille tasolle, mutta ihan hieno paikka kyllä tämäkin ja olen tyytyväinen, että tulin käymään täällä. Timo kavereineen on joskus nähnyt paljon vaivaa tämän kanssa ja tosi siisti juttu, että ne on halunnut vielä tämän niin kuin avoimeksi mökiksi, että kuka tahansa voi poiketa tässä. Arvostaan. Sinne meni lohi ja lisäsin polttoainetta keittimeen. Sitten enää kalaliemikuutio ja tätä kermaa. Toimii joka kerta. Aurinko laskee ihan näillä minuuteilla ja sitten sen jälkeen myös pimeys alkaa laskeutua nopeasti. Ja mä syön vaan keittoni loppuun, pesen kattilan ja lähden sitten menee, että mä en ole tällä kertaa nyt jäämässä yön yli. Tämä on ollut hauska retki, oli hauska nähdä noin 3 piilopirttiä niin kuin samalla reissulla ja ne 2 ensimmäistä ja varsinkin se ensimmäinen, niin se on todella jotenkin maaginen. Mä en osaa sitä täysin selittää, että mikä siinä on, mutta se jotenkin se sijainti ja se kaikki, niin se on todella hieno paikka kyllä. Ja tämäkin on vähän tämmöistä katoavaa kansanperinnettä varmasti, että en osaa kuvitella, että tämmöistä niin kuin nykypäivänä joku puuhaisi, mutta eihän sitä tiedä, mitä kaikkea se metsä kätkee sisäänsä. Mutta tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Moro!